terveistä täältä Villanueva de Cordobasta. Tällaista ollaan jaksottu koota näitä Jariman Planetin jaksoja teidän iloksenne, viinatamponeiden ja Whoppersin voimalla. Olemme tässä jaksossa päässeet todistamaan luonnon omaa hyvin luonnollista uudistumiskeinoa. Tosin minun piti tarjota äitimaalle auttava käteni lentopetrolin ja tulitikkujen muodossa. Ja vittu, että se palaa hyvin. Tosiaan, täällä Epsonian kaakkoisosassa sijaitsee Pedro de la Flavion kansallispuisto, joka nyt sattuneesta syystä on tulessa. Minä ja muu Jariman Planetin ryhmä haluamme kiittää Epsonia vieraanvaraisuudesta. Me pesemme kätemme tästä paskasta ja siirrymme pohjoiseen, jos niitä vitun karhuja nyt sattuisi löytymään jostain. Vamos. No, nyt kun tuossa rullaa noita hellyttäviä karhupaskiaisia pyöriskelee, niin minulla oli sitten arvon katselijoille tällainen visainen pähkinä purtavaksi, joka kuuluu näin, että mitä eroa on karhulla ja sapelihammastiikerillä. Vittu! Ja minun mittani alkaakin olla sitten vittu täynnä tältä erää näiltä vitun karhunpaskiaisia. Ensi viikkoon vaan sitten. Soro noa.